No niin. Ruvetaan nyt maistelen, kun ollaan makujen äärellä ja tällaista perjantai-iltaa vietetään. Ja kun tässä nyt makutestiä on kysytty, että koska makutestiä tulee, niin maistellaan sitten makutestejä ja aletaan sitten testaamaan huuhtasin tämän kupin ja lähdetään kaatamaan siihen kuunnellaan tämä sulosointu illan tai lahu perjantai-illan ja viikonlopun luontoääni, kuunnelkaas luontoääntä. Siinä oli pieni luontoääni. Lähdetään kaataan sitä lasiin, saadaan lasista maistaa miltä lähtee olut, niin mä kaadan tämän lasiin ensiksi. No tämähän kuohuaa heti. Tää kuohuaa heti ja tää on aika tummaa. Odotetaan tästä piedet tähän lasiin näin. Tää on tummaa. Tää onkin tummaa. Kuohu on aika ruskea kuohu. Tommonen vaalean ruskahtava. Tumman oluen tuoksu. Kuohu on, iso kuohu tässä on. Tää on aika tämmönen, sanoisin ei mikään kermavahtokuohu melkein, mutta sinne päin. Runsahko kuohu. Tumman oluen tää haju tulee. Mites tää sitten tää maku tulee tästä? Nyt kun tää haihtuu toi kuohu tosta, vähän sen haihtuu, niin päästään sitä makua sitten ottamaan sieltä sitä makua. Tää on ollut sopivan kylmää. Joo, tää on ihan, lämpötila on oikea tälle. Vaikka olut pitäisi juoda lämpimänä kuulemma. Sitä ei pitäisi kylmää. Se olut kuulemma pitäisi juoda lämpimänä kai. Niin mä oon ainakin jossakin TV:ssä oli jotain juttu, että olutta ei pitäisi kyllä kylmänä, sitten pitäisi ottaa se kuohukin. Se vaahtokin tässä. Mutta nyt lähetään tän pariin. Noni, nyt alkaa olemaan meikäläisen olutta. Alkaa olemaan maku kohdallaan. Tulee just semmonen hyvä tumman oluen maku. Hiiva, sit sieltä tulee se vahva hiiva. Tuntuu, että tulee vähän semmonen mämminen maku. Aika semmoinen omalaatuisempi. Tuntuu, että olisi vähän mämmiä. Onko tässä... Tää niinku tuntuisi, että tuli semmoinen mämminen maku lopussa, mutta tässä on niinku... Joo. Kaadetaan lasiin vaan lisää ja maistetaan. Tää on meikäläisen olutta. Nyt voin sanoa, että on 5/5 olutta. Kuohukin on tommonen aika hyvä. Voimakas kuohu. Joo, kuohukin on just sopiva. Niin, meillä on sitten... Tää oli aivan surkee, kitkeryy, tosi huono. Nyt ollaan tumma. Tumma suomalainen talviolut. Nyt voin sanoa, että nyt ollaan asian ytimessä. Nyt on olut kohdallaan ja... Rehellisesti suomalainen olut. Ja tämä on... Ja layoutti on tähän. Tässä oli layoutti aika surkea. Ei voi tietää mitä ollut tätä. Onko tää tummaa? Ja pienet tekstit, niin layoutti oli aika surkea. Niin tässä on tosi hyvä tölkki layout. Ihan hyvä layoutti. Ja tässä lukee näin. Meidän Veikko sulattaa jään. Eli tää oli tämä. Eikö tää nyt... Miksei tämä tarkenna? Meidän Veikko se sulattaa jään. Ja tämä on suomalainen talviolut. Rehellisesti suomalainen. Talven merkkejä. Kyllä, nyt ollaan asian ytimessä. Tässä on semmoinen talvi... Tässä on just semmoinen talvi-illan...
oikein kunnon olut. Toimii tosi hyvin. On loistava. Suomalainen talviolut toimii loistavasti. On 5/5 maku. Maku on kohdallaan, on hyvä. Tämä on just sellainen olut, että ollaan jossain saunalla. On talvi-ilma pakkasta, ollaan ulkona. Saunan jälkeen käydään jäähyllä pakkasesta. Niin sanon, että siihen sopivan olut, mitä se mukavampaa talvella. Käydä, olla jäähyllä, saunasta käydä jäähyllä ja juoda talviolutta. Sopii loistavasti talvisaunomiseen. Olutto sopii siihen loistavasti. 5/5. Maku on kohdallaan. Makussa ei ole mitään vikaa. Maku on just semmoinen kuin tämmöisen tumman oluen maku pitääkin olla. Niinhän näin se pitääkin oluen maku. Mitään makuhaittoja ei haise. Ei ole kitkeydyttä, ei ole semmoista karvanen maku, mikä edellisessä oluessa oli. Loistava suorastaan. Helmeilevän hyvää. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Tässä oli teille 5/5. Suosittelen äkkiä hankkimaan talviolutta, talvipakkasiltojen viikonlopun janojuomaksi. Suosittelen Veikko-olutta. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.